Aamutalli plus ratsastus. Mä siis menin tallille 12 aikaan, laitoin valot päälle ja heti sitten aloin vähän siivota ja katsomaan, että kaikki paikat on kunnossa. Seuraavana sitten siivotaan iltatallin jäljet, eli kaikki nuo ylimääräiset heinät, mitä jäi, ja laitetaan ämpärit takaisin kuntoon. Sitten harjataan kaikki hepat, jotta kaikki kiiltäisi. Seuraavaksi mä laitoin kimalteen valmiiksi, koska mä ajoin mennä sen kanssa vähän maastoon. Sitten tallutetaan sitä vähän matkaa, noustaan selkään ja aletaan ottaa vähän alkuraveja ja vähän kans alkulaukkaa. Sitten mä tulin vähän tänne kadulle ja otin vähän hidastusta videosta, jotta näkisitte paremmin. Sitten takaisin talliin. Oli hyvä ratsastusretki. Sitten mä laitoin kimalteen kuntoon ja aloin antaa hepoille aamuheiniä. Eli kaikki paitsi Kimalle saa tuommoista keltaista heinää. Nyt kaikki hevoset söi ja mä sain mennä takaisin sisälle. Moikka!